vapaa. Runostani lähtee versoja, kietoutuu olemassaoloon, kuin imukärhi villiviini tarrautuu kaikkeen olevaiseen. Pienen elämän väkivahvalla otteella maalaten sanoista elämän, jota kukaan ei pysty kahlitsemaan, viemään kielolta samppanjalasia kädestä tai katkomaan lentävältä koiralta siipiä, koska sellaista, mitä ei ole, ei voi hallita. Siksi runoilija on vapaa matkustamaan universumin laidasta laitaan. Mihin laitaan? Vaikka siihen laitaan, jossa enkelit käyvät tupakkatauolla. Aila Luodelaiho.